No niin, ja ruopastaanpas semmoista teemaa kuin pellon metsitys. Sitähän jossain vaiheessa tehtiin. Silloin kun vielä näihin hommiin kemeratukkeen sai, niin jonkun verran. Ja tässä ollaan kohteella, joka on operoitu vuonna 2012. Istutettu raudus koivulle. Koivu on nyt ehkä tuommoista 6-7 metristä, eli 8 vuotta vanha kohe. Ja ollut sen jälkeen niin kuin ihan nykimätä. Ja tässä oli vielä varsin raju lepikko, eli tässä on tämmönen vanha navetan takana oleva hakaa muoja. Eli ollut hiehojen laetumena, eli varsin typpipitoinen muoja. No se operoittiin sillä tavalla, että tähän ensinnäkin tietysti lepikko hakattiin pois. Ja sitten me odotettiin, että siitä ne lepikko vessoo, eli ei mä en tykkää heti keväällä operoimaan, vaan annettiin sen tuupata vesat. Ja sitten ajettiin Roundupilla siihen torjunta-aine tai kasvinsuojeluaine, joku voisi sanoa myrkyksi. Ja tapettiin siitä horsmikko ja ne lepään vesat. Ja sitten raju mätästys ja 1800 kappaletta hehtaarille raaduskoivun taimia ja sen jälkeen tämä on saanut olla oma onnensa nojassa ja aika hyvin on koivikko lähtenyt kasvuun. Siellä nyt on pajua ja leppeä tulossa tuolla allaalla, mutta sepä ei näitä koivuja häirihe millään lailla, itse asiassa päinvastoin. Eli pitää oksaisuuslaatua kurissa. Esimerkiksi tässä näkyy hyvin tilanne. Siinä on koivu tuolla 7-8 metrissä mänössä ja vieressä pajukko on tuommoista 3-4 metristä. Niin tässäpä rupeaa koivikko nätisti karsiutumaan ja runkolukua näyttäisi olovan. Ja puulajikki oikein. Pellon metityksissähän jos 6 valitaan puulajiksi, niin jos sille asialle ei tehdä mitään, niin ollaan herkästi sitten poorinpuutosongelmissa. Eli sitä typpi ylimäärää pitäisi sieltä jotenkin saada tasapainotettua ja sehän tehdään vieläkin, jos peltoja metitettäisiin, niin erikoislannoksella, jossa pistetään fosforia, kalia ja sitten booria ja ehkä muitakin hiveaineita. Niin, ei tule sitten niitä tupsulatvoja. Mutta, tässä nyt varmaan seuraava toimenpide olisi lähivuosina taimikon hoito. Mutta mitään kiirettä ei ole. Koivu pärjää tässä kyllä. Kyllä. No, minun mielestä onnistunut operaatio. Fiksu teko mua omistajalta, että se ei ole lähtenyt tätä sipsimään. Niin. Tiedän, vaikka tästä joku päivä koivutukkiakin saisi. Riippuu tietysti nyt, miten rusko tai pläkärpänen on ruvennut tuolla tyviosastossa mylläämään. Sehän on, yleensä niin kuin näiden pellonmetsityskoivujen ongelma. Ja jos joku ei tunne, minkä näköinen on rusko tai pläkärpäsen jälki tuolla koivun puuaineksessa, niin varmaan sen nykypäivänä googlaamalla selviää.
Mutta tuota, minäpä katson, päästäänkö me tuossa yhdelle 6 kohteelle, niin otetaan siitäkin pätkä sitten. No niin, eipä ollut tie aaki sille kohteelle. Mitä oli ajatellut mennä kahtomaan, mutta tuota, löysin yhden toisen kohteen, jossa on peltoa metitetty. Ei ole niin kuin meikäläisillä tähän osuutta eikä arpaa, mutta mut. Tässä näkyy hyvästi se ongelma, joka tuota, pellon metsityksessä silloin kun puulajina on 6, niin tulee vastaan. Eli tuota, miltä näyttää poorinpuutos oire, niin tämmöisiä luutalatvoja kasvaa puista. Tässä on näköjään, siellä se on täällä lehtikuusiakin ja lehtikuusi näkyy ihan yhtä lailla kärsivän vaivasta. Ja tuota, tuolla on jonkun verran jopa kuollut noita itse taimia ja latvoja, mutta tuommoinen voimakas haarautuminen on se oire, ja tämmöisessä taimikossa se tietysti näkyy parhaiten, mutta tuota, puutos vaivaa ihan yhtä lailla varttuneita mehtiä. Ja tuota, pellonmetitysalueella se problematiikka on semmoinen, että siellä ei välttämättä varsinaisesti kysymys ole siitä, että booria puuttuisi, vaan se, että se typeen ylimäärä suhteessa muihin ravinteisiin niin aiheuttaa sen, että se kasvilla on suhteessa booria riittämättömästi. No, ehkä se nyt sitten on tuota boorin puutosta. Mutta jos se sama boorimäärä maaperässä olisi kivennäismaalla, niin siellä se puutos ei tulisi näkyviin, koska typpeä olisi vähemmän. No, tällä mekanismilla nyt ei varmaan niin kuin käytännön kannalta ole merkitystä, koska jos tätä puutosta haluaa oikaista, niin tähän pitäisi tuoda rajusti booria ja joko rakeisena tai sitten ruiskulevityksenä tavalla tai toisella. Ja tuota, nämä alueet ei näin vahvana, vaan lievempinä on erittäin yleisiä Pohjois-Savossa, jossa on harjoitettu aikanaan paljon kaskitaloutta, eli on kaskettuja mehtiä. Ja tuota, se aikaan saa myös tätä ilmiötä, ei tosin niin voimakkaana, niin kuin äsken sanoin, kuin mitä se tässä tuota metitysalueella on. Ja monesti poori on puutos ilmenee vielä sitten semmoisina pistemäisinä, niin kuin laikuttaisina. Eli saattaa olla sillä alueella niin kuin hyvinkin normaalisti kasvavia kohtia, ja sitten vieressä taas on semmoisia, joita se puutos vaivaa. Niin kuin tuossa keskellä näkyy, niin siinä on ihan normaalin näköinen kuusen taimi. Kasvaa ihan terhakkaasti, ja sitten ympärillä on tuommoisia turpaansa saaneen näköisiä. Ja tuota, pellonmetityksessä tämä tietysti pitäisi huomioida sillä, että siinä vaiheessa kun ollaan sitä hanketta suunnittelemassa, niin se tavara ajettaisiin jo siinä vaiheessa, koska se on aina halvempaa. Pystyy vaikka keskipakon levittimellä sen sinne turauttamaan, tai miksei kasvinsuojeluruiskullakin, jos on nestemäisestä tavarasta kysymys. Mutta. Tämmönen teema tänään. Se on moro.